tarvitaan järeempää tulivoimaa. Mä haluan nopeasti apujoukkoja. Risto, älä suotta käytä radiopuhelinta. Lanuus, OnePlus 6T-puhelin, joka avulla voi kätevästi soittaa apujoukkoja. Unlock the speed. Kätevän sormenjälkitunnistimen avulla saan vaivattomasti puhelimen aukeaa ja nopeasti soitettua kenelle haluan. Kätevä, eikö? Saako apujoukkoja? Apujoukkoja? Näkyykö logo? Poikki! Loistavaa. Elias, älä sota puhelintesiin tässä. Okei, joo, siis mä ajattelin, että nämä hahmot vois olla vähän semmosia niinku nykyaikaisempia. Joo, mennään käsikirjoituksen mukaan ihan normaalisti. Risto hoitaa apujoukkojen hälytyksen. Just näin. Okei. Improta totta kai saa, en mä sitä sano, mutta et kyllä mä niinku ohjaajana menisin käsikirjoituksen mukaan, kun ei ole toisi sovittu. Okei, mennään uudestaan siitä, että Risto, sä hälytät apujoukkoja, Elias, sä tiedät mitä tehdä. Joo. Ääni käy, kamera käy, olkaa hyvä. Tarvitaan järeempää tulivoimaa. Mä haluan nopeasti apujoukkoja. Saatko jotain nopeudesta? Unlock the speed! Uudella OnePlus 6T-puhelimella otat valokuvia nopealla temmolla. Hämärissä ja pimeissäkin olosuhteissa kuvista tulee erittäin laadukkaita. Katso vaikka. Poikki! No niin, Elias, mikäs sulla oli taas siellä joku pikku juttu sen puhelimen kanssa? Siis tää on OnePlus on uusi malli. Mä ajattelin, että tää mun hahmo voisi käyttää tätä niinku hyödykseen tässä jotenkin. Hienoa, että sulla on tuo uusi puhelin siellä ja hienoa, että lähtee tuota improvisaatiota, mutta niin kuin äsken sanoin, niin ohjaajana olen sitä mieltä, että mennään käsikirjoituksen mukaan edelleen. Ottakaa joku Eliotselta tuo puhelin vaikka pois, niin hyvä. Okei, siis joo. Mennään vaan sun vision mukaan. Mä luotan suhu. Tehdään ilman kännykkää. Sitten ei kun ykkösellä purkkiin vaan. Kamera käy. Hyvä. Ääni käy. Loistavaa. Olkaa hyvä. Tarvitaan järeempää tulivoimaa. Mä hälytän nopeasti apujoukkoja. Selvä. Alfa 7, Alfa 7. Me tarvitaan välittömästi apujoukkoja. Elias, anna suojatulta. Mä lataan. Latatko yhtä nopea kuin OnePlus? Pikalatauksen avulla lataat puhelimesi täyteen virtaa vain 30 minuutissa. Poikki! Näytä sitä laturia. Vitun Elias! Hei, toi vastanäyttelijä on nyt tullut paikalle. No niinpä, tietysti. Ihan oikeesti, tää hajoo käsiin! Vastanäyttelijä on jo täällä ja meidän on pakko siirtyä seuraavaan kohtaukseen! Eli purkuja seuraavan kohtaukseen välittömästi. Aika juoksee, Herran Jumala! Okei, mä haluan nyt nähdä tässä sellaista herkkyyttä, intohimoa, rakkautta teidän molempien silmissä. Te selkeästi molemmat tiedostatte, että te tuutte viettää koko teidän lopun elämän yhdessä, okei? Jos teillä ei ole mitään epäselvää, niin olkaa hyvä vaan. Kiitos kun pelastit mut. Ei sun mua tarvi kiittää. Kuka tahansa olisi tehnyt sulle saman kuin minä. Täytyy tunnustaa sulle jotain. Odota. Sen sijaan, että sä kiittäsit mua. Niin kiitä tätä OnePlus-puhelinta. Poikki! Elias, hei, tuut sä käymään päälle. Noniin, voit sä nyt vihdoin avata, mikä hito juttu tässä on tän typerän puhelimen kanssa, pitää koko ajan ottaa esille. Siis tää on tää OnePlus uusi malli. Tää on siis tän hetken kuumin matkapuhelin. Mä ymmärrän kyllä, että OnePlus on rahoittamassa tätä leffaa, mut miksi otat ton fucking phone joka kohtauksessa esille? Mä en hiffaa! Siis mitä mun sitten pitäis tehdä? Miten muuten mä voisin nää mahtavat ominaisuudet tuot tästä niinku esille? Tässä on siis äärettömän hyvä kamera, tässä on tää screen unlock-ominaisuus, joka niinku... Tässä koko elokuvassa on pointti se, että suutelette tuolla autossa. Koko elokuva on rakennettu jännitettä teidän kahden välille. Sun olisi pitänyt suudella tota vastanäytön. Lopeta nu... Jos sä et nyt mene niinku käsikses, niin sä saat potkut. Onks tää nyt epäselvää? Okei. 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 Tehän vaan. Tehän vaan. Hyvä. Herran Jumala. Mun täytyy tunnustaa sulle jotain. Odota. Aina ei tarvita sanoja. Sillä eikö kuva kertoisi enemmän? Elias!
OnePlusin avulla sinäkin ikuisesti tärkeät hetkesi. Ja voit palata niihin aina uudestaan ja uudestaan. Elias! Notch. Now even smaller. Now just compassing the camera. Kamera ei edes käy enää. Oot sä idiootti? Niin. Elias. Ehkä sinun kamerasi ei käykään. Elias. Mutta tämä kamerapa käy. Elias! Hasta la vista, baby. Vaikka! Elias! Mitä sä teet, herra Jumala? Tää on setti kesken! Et sä voi nähtä tiedä, tää on Jumalalta kesken tää elokuva tuu takaisin! Tää on mun debiuttileffa, ymmärrät sä? Joo, toivottavasti tykkäsitte sketsistä. Pistäkää ehdottomasti tuonne alas kommentteihin, että miten sketsi potki. Mahtavia uutisia. Me ollaan nyt osa OnePlus-tiimiä. Mulla itse asiassa on ollut jo vähän kauemmin OnePlusissa käytössä, mutta nyt saatiin Juholle ja Joosellekin kunnon luurit kouraa. Me tehtiin OnePlusin kanssa siis kaksi sketsiä. Toinen on tää, mikä tuli nyt. Ja toinen tulee parin viikon päästä. Siinä on vähän sellaista salainen agenttimeininkiä. Mutta näette sitten. Eli niin kuin sketsistä ehkä saatto huomatakin, niin OnePlusin uusi 6T-malli on nyt julkaistu. Siitä lisätietoa ja siitä mallista löytyy tuolta alhaalla olevasta linkistä. Eipä mulla muuta. Kiitos vielä OnePlus, kun päästiin aloittaa yhteistyö. Ensi viikolla meidän kanavalle tulee pientä isänpäivä-bängeriä ja sitä seuraavalla viikolla taas uutta sketsiä. Mut joo, ei muuta. Heippa.